Joillakin on ollut ongelmia Teamsin kanssa. Voi olla ääniongelmia tai jotain muuta. Ja ihan ensimmäiseksi kannattaa kokeilla työpöytäsovellusta. Eli tässä palkin alareunassa näkyy suurennuslasi. Napsauta sitä ja kirjoita Teams. Ja avaa itse työpöytäsovellus. Kirjaudu ja kokeile toimiiko kaikki sillä. Joskus ää, selaimissa on eroja, ja varsinkin jos käytössäsi on muita Office 36-tilejä paitsi Vaasan kaupungin, eli selain voi mennä vähän sekaisin siitä, mitä tunnusta ja mitä salasanaa kannattaa käyttää, jos muistissa on useampi. Ja tällöin kannattaa mennä selaimeen. Kolmen pisteen kanssa tässä Chromessa löytyy sellainen kuin uusi Inkognito-ikkuna. Kun kirjautuu tällä ihan normaalisti, niin silloin se ei yritä käyttää mitään aikaisempaa tai muuta Office 36-tiliä, vaan ainoastaan tämä eduvaasa, jos sinne halutaan pyrkiä. Jos käytät Firefoxia, löytyy samasta paikasta uusi yksityinen ikkuna. Ja taas jos käytät Edgeä, sama paikka ja uusi in ikkuna.